Yeah, he beat the. Well, we'll see. Mä veikkaan yläkantti, se on 8 wildia ja 11 kerroin. Nyt lähdettiin vetää oikeasti aika rajulla. Aika härski. Kato, mä taisin jotain sanoa 8. Toi on vielä 11. Nyt tarvitsisi vielä vähän kerrointa. Oho. Älä sano mitään, kun toi on ihan paska. Joo, ei tää vielä. No nyt se alkoi. 9-8. No ei alkanut vielä. 10-9. Oho. Toi olisi aika raju viuna, jos tommonen tulisi. Toi on vaan... Oho. Toi on vaan semmonen vitu märkä uni, että joskus tulisi joku tommonen. Se on antanut kerrointa vähän enempi. Vittu kerran, no nyt se alkaa. Ei vieläkään. 15-11. Tää voi olla jopa 400x, jos käy oikee tuuri. Tää oli 1000x. Ah niin, että sä päätit jinksata se. Eiku tää on nyt. Päätit jinksaa se. Ei 15 vain. Anna nyt vittu sitä kerrointa. Joo, nyt hyvä. Alkaa vähän jo se tukki. Nyt alkaa oikeesti olemaan vähän jo se tukki. Voitaisko saada lisää vielä kerrointa? Onko 17 paras vaili, mitä on saanut? 18 me saatiin sun kanssa. Siinä 18. Silloin oli kerroin minne. Sillä olisi 19 nyt noita vaileja. No nyt Mäkelä uskoo, että voi saattaa olla jopa vähän niinku... Aika vitusti no, yli 1000. No on jo vaikea laittaa ohi noin 19 vailia. Hetkone! Vähän niinku väkisin... Hello YouTube! Noit on vaikea näyttää ohi kaikkia niinku noita vaileja. Sit sammuttaa peli. Jatketaan huomenna. Yeah. Come on. Voisko tää nyt sitten töräyttää sille oikein kunnolla? No toi on kai aika jees. Ja kato paljon niitä vaikeaa. On se tommonen vittu 3000x melkein ekas pinni. Niin niin, 3000x ekas pinni. No se oli ei siin niin on, hyvä, no, mutta... Siin on tupla wide line, tripla wide line. Ois yli 1000x. Niin niin, semmonen sieltä. Hello YouTube! Ja vielä vikallekin sieltä niin otettiin vittu... Terve! Come on! Vittu mikä jösäys! Boom! 64 000 ujo sieltä! Vittu! Se oli paras keri, mitä vaan saanut ikinä. Paras X-voitto mullakin ikinä, siis en ole edes pienemmällä betillä saanut parempaa X-ää ikinä. Vittu, 6400X ujo! Perkele! Vittu, se ekaspinni oli kaunis. Siinä se oli aika... Oho, kato ekaspinni bodarin jälkeen sieltä, 240x. Ai 2400, no ei ole tommoset enää ykköstonnit kato enää kato. No vittu, se oli ihan hyvä kopasu, että tuli kopase, että tänään kokeillaan niin viestä, jos täällä se on erilainen. Ai se sitten tommos. Oliko tää se, minkä sä... Oltiko se vaan? Oltihan, meihän me ollut kuin pari tonnin jäljellä. Niin taisi olla. Oli, mun pitäisi toisi minkä... Ei, oltiin reilusti vaan. Täällä on se uusi. Okei, onks siellä? Mä pidin sitä tossa alhaalla.